Oikein hyvää iltaa, huomenta, aamua, mitä tahansa aikaa. Ihmiset siellä. Nyt olisi kokkikornerissa sieniä. Ostin 50% alennuksella viljeltyjä herkkusieniä. Nää tulee Liettuasta. Nyt saadaan kansainvälisiä herkkusieniä. Sitten niitä on täällä näin. Nää nyt ei ole enää parhaimmassa kunnossa. Nää itse asiassa eilen on parasta ennen, mutta kyllä niin kuin ihan sieniltä sinänsä näyttää, nämä pienet ja paistetaan ja silleen päin pois, ei sipurilla vaan ihan suolalla ja pippurilla, mutta ensiksi mä haluan kuitenkin huudella näin. Näitä nyt ei välttämättä ole pakko huudella, mutta kyllä mä haluan, että ne on vähän kivemman näköisiä kuitenkin. Kerään ne tohon leikkuun laudalle, jos mä sitten teen niistä sopivan kokoisia paloja ja sitten mä laitan ne tuohon pannulle ja silleen päin pois. Kyllä niissä on tommos niinku, tommost multaa niissä on, että no tässä nyt ei ole, mutta monissa muissa on. No tässäkin oli vähän, mutta tommosia pieniä juttuja, mitkä mua häiritsee jostain syystä, niin saa ne nyt sit pois. Ne on aika limasia, kun ne tulee tuolta vedestä, niin tämähän on muuten ihan tämmönen, mutta sitten on niinku tosi limanen, kun on kastellut. Oho. Joo, mulla on vähän ongelmia ton valon suhteen sitten, että tää saattaa vähän heitellä tässä ja etukameralla kuvailenkin, niin silleen se tyhjäksi meni. Tässä on näitä, mitäs näitä on? 3, 6, 7, 9. 9 löytyy. Laitan silleen, että te näette, niin. Eli ne on siinä. Pysyisköhän? Pysyisköhän? Hän ei pysy, niin tehdään näin. Etpäs pääse kaatumaan, pasko. No niin. Sitten otetaan täältä. No ei, tässä on aika likainen veitsi. Ottakaa hänet. Näin. Ja sit vain. No hienosti se zoomaa tolleen nyt, joo. No niin, saatte oikein lähikuvaa, kun näitä ruvetaan tappamaan. Pannulla, jossa mä tein viimeksi kananmunia paistoin, niin voin käyttää sitä ihan suoraan. Mites mä saisin nää nyt tästä vähän niinku sivuun? Koska se kuvaaminen on tärkeää, ja sitten toi taustavalokin rupeaa vielä välkkymään. Voi perkele tän kanssa. Katotaas ne. Näin se jatkaa vielä. Ne antaa olla. Joo! Siitä sitten vain. Mitä se niinku. Tätä. Okei. Joo, niinku toi on noin päin. Okei, selvä. Joo, katsotaan nyt miltä nää näyttää. Tää on vähän tämmönen jo tummunut ja kaikkee. Tää ei hirveen kivalta näytä. Mut sinne pannulle se menee, niin se on sama se kohtaa sitten. Sisältäkin nää on vähän tämmösiä, mutta tummuneita, mutta ei oo niin mustia kuin kameraa näyttää, kun tosiaan toi valo nyt meni. Valo meni. Tehdään tämmösiä siivuja. Ja sit mä laitan ne vielä yhden kerran poikki, mut nyt ei oo tilaa vielä, niin. Näin. Siinä on oikein pitkä. Mutta voisit vähän pieniä. Mä oon näitä jo kerran ostanut, näitä liettualaisia sieniä. Ei se nyt silleen harmita, kun mä saan niitä alle. No suunnilleen noin eurolla saaton, kun se on 50% ja
Kun nää tosiaan paistaa, niin ei se haittaa, että se ei ole nyt ihan tuoreimmasta päästä. Ei nää huonoksi ole vielä mennyt. Kyllä sen sitten erottaa. Siinä on oikein kiva tämmönen Mario Bros. Tyylinen sienukka. Joo. Paljon tulee kyllä taas sieniä. Paljon tuossa on? Mä en oo muuten ikinä kattonut. No eipä nyt on monta kertaa ollut, mutta 200 grammaa sanoo paketti. Et noin 200 grammaa, joo. Noin. Kohta mä olen päässyt. Tää on kyllä aika. No en tiedä, eikä oo. Ihan hyvä. Näyttää tolta, mutta tota. Ei se ole musta. Ei ole musta. Hieman tumma vain. Yksi tummuus vain. Mitenköhän näitä tällaisiakin on niin paljon sitten tota 50%. Siellä oli koko hylly näitä meinaa. Et tota siinä mielessä vähän ihmetyttää kyllä, että mikä. Nyt niitä on tässä iso läjä. Miten sitä näki sitten? Siinä niitä näkyy. Ja tota. Mä laitan ne vähän pienemmäksi, en mä mitenkään hienosti, mutta. Voidaan laittaa toi paistinpannu päälle. Onko se nyt tuo? Vieläkään oppinut vielä. Sitten. Margariini. Joo, ihan tavallisella margariinilla on siellä leivän palakin. Nonni. Mites mä hänet sieltä poistan? No. Olisiko siinä tarpeeksi? Siellä sitä tosiaan jo on, niin tota. Mä teen itselläni aamupalaa. Sieniä. Noin. Ne siellä nyt sulaa sitten ja sit tapetaan lisää sieniä. Pilkotaan niitä. Ehkä tää nyt ei ollut paras idea, mutta tota. Nää on nyt niin limasia, kun mä huuhtelin nää, niin tota. Niin, tota en halua niin hirveästi niin kuin näplätä. Koska en tiedä miksi. Ei se nyt niin ilkeä ollut edes. Mutta en mä tiedä. Itse asiassa kyllä tää tulee aika hyvän kokoisia tälleenkin. En mä mitenkään katon. Ihan summan mutikassa näitä täällä vaan niin kuin pilkkoilen. Toista tulee pienempiä, toisesta isompia. Sillähän sen pitää mennäkin. Eiks jo? Eihän se ole ikinä täällä cornerissa ollut mikään niin tarkkaa. Vaan sinne päin. Noin. 200 grammaa sieniä. Yhtäkään ei tarvinnut heittää pois. Kaikki menee. Herkua. Lankussa laturin johto rupeaa varmaan kärsää, jos mä en tee sille jotain. Laitetaan se tonne väliin. Hellan väliin. Noin. Nyt mä laitan noin tonne pannulle. Te ette nyt näe sitä operaatioa, mutta eipä tuo nyt niin ihmeellinen ole, kun mä kaaran ne pannuun. Että kyllä tää on aika monen operaatio, kun näitä on nyt niin paljon. Nyt on niin paljon, että tähän niin kuin ihan kukkuralleen tulee, mutta katsotaan mitä tästä sitten seuraa.
sinne meni sienet. Ja tota, mä näytän sen kohta. Tasotetaan niin tähän tollaan. Mä yritän keksiä teille sen paikan, että näette tuonne, mitä täällä tapahtuu. Noin. No, siellä ne nyt niin kuin on kuitenkin, että nyt niitä näen sit näköjään. Mulla meinaa latauksessa tuo ja en ota latauksesta pois. Suola on enää reilusti, koska pidän siitä ja sitten mulla on mustapippuria rouhittua vaan ja se on täällä pussissa. Ei oo mitenkään kiva, mutta toi on toi Bokmanin tommonen maustetjussa, niin mikä se on? Niko? Niin tota, se loppu. Mitä nyt pippurin vuoro? Eikä säästellä. Noin. Muuta sinne ei laiteta. Ei edes sitä sipulia. Mitä niin moni haluaisi tänne mukaan sotkea, mutta ei helvetissä. Eihän me sellaista. Ei näitä täällä, siis noihin voi periaatteessa syödä noin sienet ihan suoraakin, mutta ja nyt oli vähän tollasia kuitenkin, niin kyllä mä ne paistan. Hirveen pieniä näistä ei kannata tehdä, koska ne niin menee todella todella pieneksi täällä pannulla. Niin, se olisi hyvä muistaa. Noin, te pääsitte katsoa salamavalolla nyt sitten, miltä tuo näyttää. Ei ole paistunut, siis ei ole palanut. Siellä on pippuria suolaa. Siinä ne nyt hetken saa olla. Näin. Joo, eipä tässä sit sen. Kyllä nää itse asiassa nyt on sitä, mitä mä haluan. Ei näitten kauhua täällä tarvi olla. Ei tosiaan tarvi kauaa olla. Mä voisin vähän kärtsätä niitä, laittaa vähän volumea lisää. Nyt tulee hyvä tuoksu. Tosi pieneksi menee tosiaan joo, kun ne paistaa. Pitää muistaa se, kun niitä leikkaa, niin ei tee ihan silppua. Sataa grammaa sieniä meni pieneen kokoon, niin menee tämmöiseen puolikokoiseen lautaseenkin sitten. Minä sanon, että se on valmis. Pippuria ja suula, herkkusia. Noin, siinä on nyt tuo mössö. Melko mössöä se meni kyllä. Tai mössöksi meni.
Näin. Oho. Onko se kuuma? Noin. Siihen takasi. Ja niin sanotusti pestään tuo pannu kananmunilla. Kerta kielun päälle. Hän on siinä. Tietenkin vähän se suola. Suolahan on hyväksi. Rikotaan peltoaine ja levitetään se tuohon ja se on siinä sitten. Tuossa on tommonen onko? On. On. Onko? On. Toppaa. On. Miksei täällä Jokiosilla osta sieni? Kyllähän niitä tuolta metsästä nytkin saa, mutta tota... Eipähän tarvitsi siellä sitten juosta ötököitä karkuun, niin käydään kaupasta hakemassa. Aamupalaa tosiaan. Tää muuten... Joo, nyt sitä tuli vähän... No, kyllä se siitä irti tuo. Keskusta jäi vähän laihaksi, niin se on mennyt lähtiin. Ei tänkään tarvi ehjä olla. Ei tarvi ehjä olla tosiaan. Ja yhdeltä puolelta riittää. Näin. Noin. Tökätään tohon päälle. Onko tää tämmönen sienimuna-annos? Sienimuna. Hyvä annos, herra jästäs. Ja sit noin hilppeet vielä tuolta mukaan. Noin. Hän on siinä. Hän on siinä. Ja tuota... Mites mä saisin hänet täältä? Mulla on täällä tämmönen... Kuumalle pannulle tämmönen oma, kun mä haluan pitää tässä... liedellä niitä. Niin. Hän menee siihen ja... Näin. Ja ruokamme... Tosiaan... Aamupala näyttää tältä. Siellä on sienet alla jo. Oho, siellä on vähän nestettä tullut. No ei se mitään, sehän näyttää oikein hyvältä. Nestettä tullut. Nonne. Minä lopetan tähän. Kiitos näkemiin huomiseen.